Five Nights at Freddy's Doom. Nää videot, mitkä me tullaan kuvaamaan FNAF 1, 2. Ykkös me ollaan kuvattu, 2 me kuvataan, 3 kuvataan ja 4 kuvataan. Me aiotaan pelata ja voittaa kaikki, ainakin yritetään. Silloin kun tulee Sake takas, siis meillä on koko kuvaustiimi mukaan. Ja sitten jos semmonen kuin varatyyppi nimeltä Traktori haluu tulla, niin vieraileva tähti, niin jos sekin haluu tulla, niin sitten sekin. Meitä tulee olemaan 3 minimissään, sit kun Sakke tulee ja jos hänelle ei tuu taas joku aina semmonen huono olo, niin. Ja sitten nyt yritetään. FNAF 2, 1 yö. Yritetään. Nyt ei ole tarkoituksena saada yhden läpi. Tarkoituksena on nyt koodi. Ei tässä oo koodi. Ei tarvikaan. Mä unohdin laittaa koodi. Koodi varmaan tarvitaan sitä varten, että jos pitää odottaa jotain tyyppiä, niin laittaa vaan koodi ja sit kukaan ei voi liittyä paitsi koodille. No niin, eli FNAF 2, FNAF Doom 2. Ei skipata tällä kertaa introa. Me ollaan nähty sitä vielä. Niin. Haluan nähdä. Se Niin. toimi. No pitää odottaa niitä. Mullakin on luonut. Mä vähän eri. Odottaa vähän. Eli me aiotaan kuvata vielä varmaan huomenna tai katsotaan miten onnistuu. Tuli se jo. Missä mä oon? Katso tästä. Eikö tässä pitänyt olla intro? Alkoiks tää yö? Joo. No kato, täällä on aika paljon. Älä käytä taskulamppua niin paljon. Meillä ei oo niin paljon akkua. Mä oon siis niinku... Eiks mä laittaa niinku valo päälle? Mulla on 955% enää akkulla. Voi taskulampu. Laita taskulampu pois päälle. Suokku menee. Joo, jos sä käytät taskulampua liikaa. En mä käytä. Nyt sä et käytä. Kato taakse. Onks se näyttää vikalla? Keitä teille? Mä katon. Täällä on Freddy. Onks tää vanha Freddy? Kato, moro. Miksi mä voin hypätä sen päälle? Ei! Mä voin mennä Freddyn päälle. Pystyn mä mennä Chikan päälle? En! Entäis mä parkkouran Bonin päälle? En mä voi mennä niitä päälle! Ei! Onks Foxy täällä? Foxy, okei, mennä pois. Niin, ei siis käytetään taskulampua muista. Kato, uudetaan. Ei! Alakulmassa näetkö tossa on tää ympyrä. Niin, jos toi ympyrä tuolla. Tässä on tää boksi. Sitten tulee yksi tyyppi. No niin, mä latasin. Eli tää boksi sitten, sun pitää tulla tälle puolelle sit lataa se. Joo, ei, nyt vaan kävele täällä ihan rauhassa. Kato, täällä. Oi vitsi, tässä on 935. 935. Onks meillä yhteinen akku? Ei! Mulla on 920 säikkää. Ei kun niin mä ite käytin myös vähän. Taskulamppu, nyt tänä yönä sitä voi vielä normaalisti käyttää, mutta sit kun tulee Foxy ja kaikki nää rikkinäiset animatroniikit, niitä päin pitää laittaa taskulampuun, niin sit ne pysähtyy. No saadaan nopeet. Jos Foxy tulee, niin sä et pärjää, jos pitää laittaa taskulampusta. Ei, taskulampua. Kitara. En tiedä, nää on uudet. Pitäis kuulla silloin. Onks tällä puolella? Tää on se... Mä tiedän sen, että nää animatroniikit FNAF 2 on niinku se, että ekan oli FNAF... Mulla on taskulamppu koko ajan. Niin sullakin on kädessä, mutta me ei käytä sitä. Mä tiedän sen, että FNAF 2 on semmonen, että FNAF 1 on niinku FNAF 2 jälkeen. Minne sä taas lähdit? Mä oon täällä... Mitä tapahtuu? Bunny liikkuu! Mennään pois. Kello on 1, mieti. Me ollaan pärjätty näin pitkään. Mä menen. Sä oot mun perässä. Ollaan tässä vartijahuoneessa. Tää mistä me aloitettiin. Mä täällä. Mä otan taskulampun päälle. Tässä mä oon. Näetkö sä mua? En mä näe. Missä sä oot? Mihin huoneeseen sä menit? Meni tänne. Mä oon piilossa.
Okei, mä oon tässä. Mitä? Et niin, sulla taskun tässä päällä. Tässä olisi pitänyt olla hyvä valo, mutta sitä ei juu. Missä on? Löytä lyhyessä. Missä? Sä oot mun perässä. Eli sä oot jossain. Missä lähdet? Mä oon vaan Afgan täällä. Missä oot Afganissa? Haluan löytää sut. Missä sä oot? Ei mitään, miksi mun taskulla? Miksi mun akku menee? Ai tää alhaalla. Mikä numero sulla on? Mulla on 935. 935. Joo. No ei sillähän sulla mene. Sit sulla on kaikki... Miksi mun ympyrä menee? Ei kuva, se on yhteinen. Jos me ei pyöritetä yhtään musiikkiboksia, niin sitten me kuollaan molemmat. Täälläkö sä oot? Se täällä. Mä oon jossain lahjahuoneessa. Ajassa vielä. Pelottaa vaan se, että missä Bonnie. Onks Bonnie vieläkin siellä lavalla? Ei kannata. Koska kannattaa ite katsoa, että missä kukakin on. Mä löysin Bonnin. Ei Bonni. Mä laitan juoksun päälle jo heti. Kuule kun joku juoksee. Ai mitä? Se tuli venttistä mun luo. Ei. Missä sä oot, auta? Kuoliko se joku? Chica oli paikalla, sit se vaan tuli se vaan tuli. Mennään pelaamaan vielä Doomia 1. Testaa 3 ja 4 tässä videossa. Nyt me sitten tiedetään, että sitten jos me pelataan, niin pelataan kunnolla. Tää oli niinku semmonen testi. Okei. Bonnie on ykkös AM:llä aktiivinen. Pitää olla aina yhdessä. Se kävelee lavan vieressä. Eli jos meidän musiikkiboksen ympyrää, sit tulee olla, että se melkein loppuu, niin yhden meistä pitää tulla. Sitten että Bonnie alkaa mennä perässä ja toinen sillä alkaa menee musiikkiboksen luo. Chicasta tulee aktiivinen 2.30. Okei. Venä. Mä sun takana. Tässä. Eiks meidän pitänyt mennä dunkaan? Eikö 3? Dun 3. Okei, mäkin liivaan. Nyt on pieni pause. Nyt me testataan FNAF 3. Doom 3. Sitten me testataan... Sitten me testataan Doom 4. Ja tää video on loppu. Oli tätä videota kestänyt? 7 minuuttia. Vaa! Melkein 8. No niin, siksi me kuvataan kaikki. No, sen mä huomasin, että yö niinku se antaa niin yössä yksi niinku semmonen minuutti. Niin se kestää joku 2-3 sekuntia. Eli yhteensä jos me pitää pärjätä 6 tuntia, niin se ei 6 minuuttia vaan se joku se. Tässä on. Se edessä. Johnny tekee. We're out tracking down a new lead right now. So we need an update then you can get to work. Like if you track it over in like a week. So Mitä täällä ei sun? Mulla tos on tässä on ihan saada fire. When the place opens, people come at the opposite end of the building and work their way Katso ihan jotain paikkoja niinku. Ketä? Onks täältä? Ei, tää meni joku juttu rikki vai kohdalla se. 20. Korjasin jonkun juttu. Korjasin joku juttu. Se oli mun juttu. Se on... The most important thing you want to watch for is the ventilation. Look, this place is smooth, man. Once that ventilation applies, then you'll start seeing great stuff, man. Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things. Venttijuttu meni rikki, me näyttää kaverissa. Jossain. Kato miten nopeasti aika. Se on kyydessä. Ei oo vaan kyydessä. Se kaikki animatronikit, ei oo löytynyt. Pelkkaa. Venämä pitää korjata joku venttijuttu, se meni rikki. Taas missä? Tuo oli Phantom Mangle, se ei tapa sua. Kukaan ei tapa. Täällä on ainoa, joka tappaa on semmonen vihreän
tumman vihreän värinen jännis, se on aina kuva tappaa. Springtrap. Meillä taskulampussa on energia tahas! Okei, mä korjasin. Kello on 2, meillä on vielä kielossa. Let's go, ja me ei ollut nähty ketään, paitsi sä oot nähnyt yhden tyypin, mut se ei tappas. Tää on aika yö. Mä oon päästy ihan pitkältä. Kello 2. Meidän ennätys oli 3 asti, me kuoltiin. Mut tää on meidän muualta. Mä jännittävää se, että missä kaikki on. Ja mä pelottaa se, että missä voidaan juosta. Eli tarkoittaa, että joku tulee tänne. Se mä tiedän, että FNAF 3 on vain yksi tyyppi, kun voi tappaa sun. Eli meillä on niinku yksi vastaan, mutta siitä tulee varmaan nopeampi ja vahvempi joka. Mä oon lavalla. Mä oon lavalla. Missä? Niin, mä tiedän missä on. Mitä voi löytää se? Mitkä nää? I'm coming. Wait me. Tässä on tässä. Chikoki! Äijä vaan huudetaan. Äijä vaan niinku ei ymmärrä yhtään. Kukaan sitä ei tapa. Aina kuka tappaa, niin on semmonen vihreä jäänis niin missä. Löysi taskulampu. Jos sä löydät taskulampu, saat siitä energiaa. Taskulampu... Ei mulla lähti taskulampu pois. No tuu tänne. En tiedä missä on. Tossa. Täällä oli äsken. Tässä on taskulampu muassa. Missäs? Tossa on vieraan. Malta pausella. Niin, kävi näin, että Rafin piti lähteä, se seisoo tossa. Yksinäisenä. Mut me kuvataan vielä tää yö loppuun. Ja sitten jatketaan yhdessä sitten FNAF Doom 4 ja siihen me lopetetaan tosiaan. Mennään Springtrapin varmaan. Mulla lähti taskulampu. Ei. Mut kyllä mä hyvä, että mä tiedän missä taskulampu on. Tuntuu niin yksinäiseltä. Tää on yksi. Varmaan, että Rafi lähtee, mutta ei se haittaa. Pärjätään teidän kaa. Ei mitenkään vaikea tällä hetkellä. Mä ykkättä juoksen. Joku tulee. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Voitettiin. Noniin. No nyt me lähdetään FNAF Doom 4. Jatketaan sit FNAF Doom 3. Night 2. Noniin. Jako. Noniin. FNAF Doom 4. Aloitetaan. Let's taste. FNAF Doom 4. Otetaan. Me kuollaan heti. Varmasti. Mä tuu pärjää. Tää on niinku siis, tää on testivideo mutka se. Tässä videossa me testataan kaikki FNAFit. Ja siihen se loppuu. Ihan just muuten. Noniin, yhdistetään. No. Okei. Se nyt vai. Just. Katsotaan tää kokonaan sitten, kun
pelataan seuraavalla kerralla. Vuodelta. Mä olen haluamassa. Enpä käytä. Ja kuvan. Vessa. Munakku. Kuka toi? Tätä ei pysty pelaamaan ilman akkua. No okei, mä olisin silti kuollut. Mä en nähnyt kunnolla. Mulla on täällä, koska täällä on vähän aurinkoa. Tässä paljon aurinkoa, niin näkee vähän huonosti. Mä näen jotain. Mä olisin katsoa, mikä se on. Mä kuulin, että joku tulee. Chica. I am dead. Noniin. Mutta tää videon loppu. Kiitti, että katsoitte. Tää oli testi. Mä ja Raffi sitten pelataan sota varmasti Safrasta, ei oo tietoa kun se tulee. Ja Traktorista ei ole tietoa. Ja sitten seuraavalla kerralla. Se ei hyvä.